Lämpimästi tervetuloa Vartti-konserttiin tänne Kerimään upeaan kirkkoon. Mun nimi on Padatsun Maria ja mä oon täällä Kerimään kappeliseurakunnan kanttorina. Tänään meille konsertoivat Minna Raassina laulu ja häntä säästää Maija Teikari piano. Kertoisitteko, mitä te nyt meille esitätte? Meillä on Maijan kanssa ohjelmassa kesäisiä lauluja. On semmoista iloisempaa Yrjö Kilpistä ja Vahja. Ja sitten vähän syvempiä tunnelmia Taneli Kuusiston ja Seppo Nummen laulut. Ja vähän toisenlainen näkökulma, Kaipaus ihanaan kesään, V.A. Koskenniemeltä ja Toivo Kuulalta. Kiitos. Oikein ihanaa konserttihetkeä kaikille. Aaltonen kirkkoa rantaan, tule unhosta ulopain, lyö merkkisi hienoon saattaan, kuin muistoksi unelmain. Tule tuulen saattua kitä, suvi virsi nyt huminoi, sä siihen luulosi riitä. Pilven, johon päivä huokkuu.
Thank you.
Oh,